Nyt ollaankin mielenkiintoisella kohteella tässä ennakkoraivuulla. Täältä näyttää semmonen kohde, kun mennään suoraan ensiharvennukseen ilman taimikon hoitoa. Tässä herää pikkasen kysymys, että miksei taimikon hoitoja tehdä ajoissa. Tästä on aika vaikea rakentaa kunnon mettää. Tää on semmoista koivumettää ja vieläpä tuommoista kantovesosta lähteneitä puita paljon, niin tässä on menetetty aika paljon tulevaisuuden mettän arvosta jättämällä taimikonhoidot tekemättä. Kyllä siitä tietysti jonkinlainen metsä tulee, kun tämän raivauksen jälkeen kone käy harventelee. Ja olisi ihan mielenkiintoista käydä katsoa, minkä näköinen siitä tulee. Mutta ei tässä, sanotaanko, mettäkoneen koorallekaan paljon pysty tilaa tekemään, kun puut on ihan vieressä eikä ne enää raivuusaalla kaatua. Eikä se oikein tuo jälkikään ole mikään häppönen raivuun jäljiltä. Hyvin epämääräinen metsä. Ja täytyy sanoa, että on se aika hidasta tää ennakkoraivuukin tässä metsässä. Keskipituus rupeaa olemaan, se on 15 metriä ainakin. Kustannuksia tulee. Mutta tällä on työllistävä vaikutus. Ainakin meihin sahamiehiin. Näin se on. Jatketaan tulevaisuuden metsän rakentelua. Se on moro.